Tervehdys kaikille. Minun nimi on Ilkka Huttunen ja minä toimin Tenetin koulun rakennushankkeessa rakennuttajakonsulttina. Rakennuttajakonsultin toimenkuvahan on hyvin laaja, mutta tärkeimpänä tehtävänä on yhteistyössä tilaajan ja muiden osapuolten kanssa varmistaa hankkeen laadukas ja tavoitteet täyttävä lopputulos. Nyt kun hanke on edennyt tähän rakentamisvaiheeseen, niin tässä on mukana hyvin monia eri osapuolia, kuten eri alojen urakoitsijat ja suunnittelijat, tilaaja- ja käyttäjäedustajat, teknisten alojen asiantuntijat ja valvojat ja tietysti laaja joukko eri materiaalien ja palvelujen tuottajia. Ja näiden eri osapuolten kanssa sitten käydään viikoittain ja välillä päivittäinkin läpi työmaan tilannetta ja suunnitelma-asioita, työmaan aikataulua ja turvallisuusasioita, laadunhallintaan liittyviä asioita, kuten esimerkiksi puhtauden ja kosteuden hallinta. Ja noin kerran kuukaudessa sitten pidetään työmaakokous, missä käydään sitten läpi työmaan kokonaistilanne ja tarvittavat toimenpiteet. Kuten taustalla näkyy, niin työmaalla on tällä hetkellä käynnissä alapohjan täyttötyöt ja sisäpuolisten viemärirunkojen asennukset. Ja sitten rungon asennus jatkuu ja väestösuoja seiniä on noussut jo pystyyn ja seuraavaksi valitaan sitten väestösuojien yläpohjalaatat tuonne. Ja rungon asennus jatkuu tässä tuonne alkusyksyyn asti ja sen jälkeen työmaalla sitten alkaa vesikatto ja julkisivutyöt. Näillä rakennuttamistoimenpiteillä ja yhteistyöllä sitten pyritään varmistamaan, että hankkeen lopputuloksena on laadukas ja terveellinen ja turvallinen oppimisympäristö. Ja itsekin näin 4 alakouluikäisen lapsen vanhempana haluan tietysti osaltani varmistaa, että Sotkamossa on tulevaisuudessa huippuluokan yläkoulu, missä on hyvä opiskella tulevaisuutta varten.